Saanko esitellä? Uusi, lähes käyttämätön Blaupunkt autoradio, josta kuuluu Pasi-radio. Tässä nyt katellaan näitä häiriköiden tekemiä hommia. Siinä parasta aikaa tulostuu kaikki pöytäkirjat, ja niin kuin näette, niin näitähän riittää. Sieltä vielä tulostin sylkeen muutamat. Ahkeria on ollut, mutta ahkerat on myöskin sitten nämä tuomiot sitten tässä hamassa tulevaisuudessa, että jälleen kerran halutaan sitten ehdollista tuomiota. Mutta nyt sitten, jos jatkossa tulee näitä juttuja, niin sitten se alkaakin häkki heilahtaa. Toivottavasti jo pikkuhiljaa pääsis näistä hommista eroon. Alkaa jo vähän niin kuin silleen omalla tavallaan kyllästyttämään. Siinä tulostuu pöytäkirjat nyt sitten, mitä käsitellään tässä syyskuussa. Mahdollisesti vielä tässä käsitellään yksi toinenkin juttu, ja sieltä tulee taas muutama A4, että tällaiseksi on tää maailma mennyt. Mutta kyllä se näköjään se oikeuslaitoksen rataskin sitten, kun se saadaan pyörimään, niin kyllä se sitten lähti pyörimään. On vähän hitaita ne valtion rattaat, ja pitkäänhän siinä meni, että saatiin nämä hommat sitten rullaamaan, mutta nyt sitten käydään kyselemässä vähän viisaammilta, että mikähän se on se sallittu asia, mitä saa tehdä ja mitä ei saa tehdä. Meneehän tässä tätä paperia, mutta ei voi mitään. Kallista. Mulla on mennyt semmonen 400 euroa pelkkiin printtauksiin ja todistuksiin ja kaiken maailman juttuihin, mutta täytyy sitten vaatia oikeudessa niitä pois. Oikeudessa sitten pois, että kun ei näitä muuten pysty selvittämään, ellei itse ole ahkera. Paperia menee kyllä ihan älyttömästi. Se oli ihan täys toi nippu tossa äsken, ja täytyy laittaa lisää lappua koneeseen. Joo, siinä on uunituoreet tutkintapöytäkirjat. Kyllä siinä muutama sivu on. Ja nämä on tehty tyyliin, että tapahtumaketju, joka sisältää niin ja niin monta tietynlaista asiaa. Eli mennään näillä. Nyt täytyy lähteä katsastuskonttorille, kun siinä Mersussa, mikä on nyt työn alla tuossa, niin siinä on ollut viimeiset 5 vuotta, niin ne rekisterikilvet vähän huonossa hapessa, ja siitä on merkinnät roikkunut tänne asti. Niin nyt ne vois oikeastaan uusia, että poliisi sitä näkee sitten, että Pasi se siinä liikkuu. Se on mun mielestä ihan nyt te vois käydä vaihtamassa ne kilvet. Tai käydä tilaamassa, jos niinku saatais sitten homma toimimaan. Mersu on varmaan leimas tässä no viikon parin sisään viimeistään, mutta ehkä jo tällä viikolla. Menkääs nyt siinä pyöräilijät, kun tiedätte oikeutenne liian hyvin. Pitää niitä päästellä tossa. Joo, katsastuskonttorille perinteiselle. Sehän on ihan tässä kivenheiton päässä. Käydään katsomassa, että miten me saatais siihen ne uudet kilvet. Kumpikin kilpi pitää uusi, vanha ja uusi. Mitenköhän se muuten menee, että pitääkö ne palauttaa vai ne vanhat vai mitä niille pitäisi tehdä? En tiedä, mutta mä nyt joka tapauksessa käyn ne tilaamassa ja kai ne näkyy siellä auton tiedossa, että pääsis nyt siitä korjauskehotuksesta pois. Ja valohommat laitetaan kuntoon, ja tukivarsi on vaihdettu jo. Ja eipä tässä enää ihmeempiä ole. Kyllähän tästä homma alkaa lutviintumaan. Lutviintumaan pikkuhiljaa, ja muutoskatsastus sitten 5-paikkaiseksi, niin. Turvavyöt on jo kiinni, penkit on laitettava vielä kiinni, ja valoa ja muutama kemppiliimapaikka pitää tehdä sinne, niin sittenhän se on jo katsastuskonttori kunnossa, ja tällä mennään säkkiä tästä alta pois, niin keritään turvallisin mielin menemään. Toivottavasti siellä konttorilla ei nyt olisi ihan mikään sikajono. Se on aina niin ärsyttävää siellä jonotella.
jonotella. En mä tiedä, pystyykö tollasia kilpitilauksia tekemään netissä. Ei kai. Ja tota... Mennään tänne nyt sitten. Täältä löytyy Lahden perinteinen katsastuskonttori. Toki tässäkin on aikaa mennyt, että ajan varanneet. Mennään tähän parkkiin. Tähän parkkiin täällä on näköjään aurinkopaikkoja vaan tarjolla. Kuumaa siis on. Tästä autojen vähäisestä määrästä voisin päätellä, että siellä ei kauheita jonoa ole. Onko siellä edes palvelut päällä vai mikä? Mennään tutkimaan, saataisiko me uusia rekisterikilppiä. Homma toimii. No ei ollut kyllä kallis oikeesti. Kaksi kilpeä. Yksi kilpi maksaa 6,50. 13 euroa koko roska ja kilvet tulee sitten tossa pari viikon sisään. Tässä on näköjään ollut ihan turha säästää, mutta kun ei ole vaan saanut aikaiseksi. Mutta parempi myöhään kuin ei milloinkaan. 5 vuottahan siihen meni. Meinaa kuuma tää auto ihan oikeasti tässä tällaisilla kelejä. Nää on näitä kelejä, että koiraa ei voi jättää minuutiskaan autoon. Ei, tai no se auto käy ja on ilmastointi, niin sitten kyllä, mutta vaan niinku muuten kyllä, ei. Mä en yhtään näe tuleeksi ketään, ei sieltä ketään nyt tule. Lähdetään jonottelemaan tonne, jos löydettäis polttimoita. Nääkin on muuten aika arvokkaita tällaiset kotelot. Muoviahan se varmaan tuokin on. 5,49. Ei oo tollasia rahoja. Tuollahan pystyis niinku itse matkustelemaan. Silleen piilossa, kun matkustelee. Näin se vaan menee. Työkalujakin on. Nää on kalliita kans, mutta näähän on oikeesti sellaista. Näitähän tarvii. Nää ois hyvä olla, sais pysyä niinku siistissä kunnossa kaikki. Tai siis siistissä kunnossa, mut siis säilyy helposti. 156 on mun numero ja tuolla on niinku toi numero, millä pitäis lähteä liikenteeseen. Ja sit mä unohdin sen automankan tonne autoon. Mun piti se ottaa mukaan, mä oisin sovitejohdon käynyt hakemassa. Kun jos sattuu käymään näin, että kumpihan niistä soittimista on parempi, niin haluaisi testata. Mun mielestä täällä oli ne jutut, vai olisiko ne ollut tossa toisella puolella. Täytyy nyt katsoa. Ei ne ollutkaan tässä kohtaa. Ne on varmaan sitten täällä ylhäällä, täällä tai toisella puolella. Tässä on... Missäs niitä nyt oli? Tässä on näitä. Se oli Pioneeri mun mielestä. Onks täällä edes Pioneeriä? Pioneer 4. Peugeot 307, 407 iso, radiojohto Kia iso. Voisko täältä löytyy oikea johto? Primera. Mun täytyy etsiä tota... Oisko se ollut tällainen? Tää on tällainen. Mun täytyy hakea se mankka, niin mä testaan sitä. Pitää testata sitä, että mitä se tekee. Kallishan se on toikin taas 999. Se on kun näitä tällaisia pikkujuttuja, mitkä maksaa vaan 999, kun niitä on sitten 15 kappaletta, niin se on ihan oikeasti aika iso kulunkierre. Vielä odotellaan. Joo, kaikkea löytyy ledinä, mutta tääkin on aika arvokas. Tää maksaa 10. Tosi vitosen kappaleet, en mä tiedä sitten taas silleen, mutta onhan se aika kallis. Mutta näillä pitäisi tulla valoa. Näillä pitäisi tulla valoa pienellä sähköllä. Mikä on tärkeetä siellä karhujen keskellä ja porojen keskellä, kun katsellaan maailman maisemia, niin riittää sitä virtaa ja valoa. No niin, täältä pitäisi löytää nyt sitten semmonen lasten leikkiallas, mihinkä mä lähden itse polskuttelemaan sit kumminkin. Ei ollut piltemässä, miten sivuilla oli näitä tota... Näitä tota tällaisia lasten vesivahluualtaita.
Viltimässä ei ollut, niin emäntä katsoi, että Motonetissä kuulemma olisi täällä Lahdessa, niin täytyy lähteä nyt täältä katselemaan vielä. Tää on nyt sitten neljäs kerta, kun mä tässä viikon sisään olen. Hyvä kauppahan tää tietysti on, mukavahan täällä on käydä. Ja sit sitä johtoa tohon, tällaiseen soittimeen, jos löytyisi. Nyt olisi sit tollanen johto siinä ja tämmönen kumipatja. Mä menen itekin sinne köllöttelemään. No niin, ja nyt meillä pitäisi olla tässä liitin, mikä käy tänne. Menikö se sinne? No, nyt se lukittu. Nyt pitäisi olla mahdollista saada tääkin. Mites tää nyt menee? Tääkin soitin saada sitten käymään. Täytyyhän sinne Mersuunkin saada sitten kunnon soitin. Täytyy testata, olisiko tää hyvä. Tää on hyvä radio. Tää on sen takia hyvä, että mä voin manuaalisesti tänne taajuuden syöttää ja se ei lähde etsimään sit väkisin. Mä saan itse väätää taajuuden. Arvostan sellaista ominaisuutta. Jaha, eiköhän tässä nyt on nää motonettiasioinnit asioitu. Siinä on muuten kans kähennäköinen vaunu. Tolla varmaan on mukava matkustella. Lähetään menemään, niin pääsisiköhän tuolta takakautta nopeammin. Tuolla jengi kurraa tuolla. Tuleeko se jatketaan? Tuolta tulee. Jengi venttailee tuolla noita liikennevaloja ja pensaa, niin nyt sieltä tulee auto, mutta kerkee nälkäkkiä alta pois. Joskus kannattaa mennä pari 300 metriä kiertävää reittiä, että pääsee vähän liukkaammin. Luulisin, että tässä nyt ehkä taas niin voi käydä. Katsotaan nyt, mikä siinä on se lopputulema. Jaaha, se alkoi muuten tulee nälkää. Pikkuhiljaa kurnii tota vatsaa, että pitäisikö ihan lähteä syömään tänne. Olisiko se pizzapuffa hyvä? Taidan lähteä pizzapuffaan. Kohta päästään pizzapuffaan. Mamma lähti käymään kaupassa. Silloin soppailu innostus päällä ja se vaan soppailee kaiken näköistä. Kiva, kun ihmiset soppailee. Pysyy tää yhteiskunta niinku pyörimässä mukavasti. Ja yhteiskunta niinku bruttokansantuotehan pitää saada nousua. Otetaan tosta noi lemuulat pois. Onks nää nyt hengittävät mallit? Ne on yhdessä. Ei kulje. Irtos. Hyvä. Nää on hei sentään aidot krokset. Oikein nyt me ollaan kuuluta oikein juntteihin. Tarralenkkarit vaihtu tällaisiin. Neljä kasi ja mikäs tää? 40. 40 ja 4 kasi.